Torstai-aamu. Aamu 9. Täällä ihmiset jonkun verran aloittelee koulufestivaalin juttuja. Ei oo hirveästi ihmisiä vielä paikalla. Ihmiset valmistelee päivää varten. Mutta minä menen tekemään ryhmätöitä vielä hetkeksi. Joo. Tosiaan nyt torstai-päivä, ensimmäinen koulufestivaalin päivä ja aloitetaan nyt täältä yhdestä päädystä. Tossa on jotakin Pokemon Gohun niinku liittyvää juttua, missä niinku ruokaa, Pokemon teema siinä juttuina. Jotakin siellä on niinku eri palleja, Pokeball, Great Ball, muita tämmösiä. Täältä jatkaa matkaa tonne päin. Katsomaan mitä täällä puistoalueella on. Täältä löytyy. Ihmiset näkee vaan rentoutua täällä. Täällä ei näytä olevan hirveästi koijia, mutta täällä on ainakin eri klubien tommosia promo-eventtejä. Tuollakin meidän luokassa siellä oli joku musiikkistus menossa, ihmisiä oli seuraamassa sitä. Ja täällä varmaan tapahtuu vaikka mitä niin kuin ympäri kampusta, että katsotaan. Kaikenlaista. Joo. Siellä on jotain pehmoleluja ja vaikka mitä. Siellä jatkuu. Mitäs nyt täällä? Vissiä ammuntaa siinä. Mitäs täällä on? Se. Wow. Nice. Mitäs meillä tuolla tapahtuu? Festival map. Tuolla on paljon enemmän pojia kyllä keskusaukiolla.
Mitähän nuokin paperiliuskat mahtaa olla? Ei mitään hajua. Nää ei se oo paperia. Nää on jotain niinku... pahvia? Muovia? En tiedä mitä ne on. Jotakin kummallista. Tää pääkatu tosiaan täynnä kaiken maailman kojia. Kai varmaan pitää jotakin koittaa ostaa. Mikähän tämäkin lienee? Joku riisikakku tai jotain? Saa nähdä. Tää oli tää tosi kummallisen näköinen. Aika kuuma, mutta saa näin mitä maistaa. Tää on niinku tämmöstä niinku pesusientä lähtis järsimään. Täällä on sisällä. Tää on pehmeänä. On tosiaan vissiin riisikakkua vaan niinku sisällä. Ai jännä. Toisaalta ei ollut 100 jeniä vaan. Et ei kallista. Tuolla on just tosiaan oppilaat myy kaikkia noita juttuja, mitä on valmistanut, ruokia ja muuta tuolla, niin ei oo kyllä niinku, ei oo hinnalla pilattuja ainakaan. On sisätiloissakin rakennuksissa kaikenlaisia juttuja. Tää on niinku, täällä on jotain tiedenäyttelyjuttuja. Kai, veikkaisin. Mielenkiintoista. Rapuja. Tuo vesiili. Rapu. Mikähän tämä on tossa? Hän teki. Merisiilejä ja meritähtiä ja eläviä koteleita. なんか出てくるのこんな出てこないよ。何が出てくるの？うわーすごい。ほら止まっちゃったの。優しく言ってよ。とりあえずプリやってます。よろしかったらぜひ触ってみてください。絶対いい。
on silleen hienoa täällä, kun luokissa on kaikkia aktiviteetteja, niin tuollakin oli semmoisia kaikkia niin mikroskooppeja, millä sai tulkaa tutkia ja katsella. Niin täällä niin pääsee perheet, varsinkin lapset ja nuoret, niin oikeasti tsekkaa, mitä niin yliopistolla tehdään ja opetetaan. Kaikkea niin kuin, siis tällä niin siistillä, hauskalla tavalla. Niin tää on kiva, jos sitä innostaa lapsia niin menemään tänne, hankkiutumaan sitten myöhemmin tänne kouluun. Kun muistaa, että ei vitsi, siellä pääsee muista kaikkea siistiä tekemään. Niin. Joo. Et siinä mielessä tämmönen joka vuosittainen koulufestivaali on todella niin kuin, hyvä juttu. Todella hyvä juttu. Yeah. Siinä oli asiallinen maskotti valittu. Joo, sitten vielä Yakisoban sitten. Onko hyvä? Yakitori go. Kind of like, no joo, Pokemon Go. Mut joo, tämä syödä tässä jossakin paikkaa ja eiköhän sitten ainakin tältä torstailta nyt tämä koulufestivaali mun osalta siinä. Että joo. Katsoin nyt käykö lauantaina täällä sitten vielä, että kuitenkin perjantaina ja sunnuntaina sitten kaikkia muuta. Mut joo. Yes. Moikka. Yeah.